Κάτι με τσόικο. Vitsi, mä oon jo aikoja sitten ollut hereillä. Niin varmaan me kaikki. Mä en ole ollut kyllä nyt, mutta olin pitkään herällä yöllä taas. Yhtäkkiä mä heräsin kyllä. Silloin kun mä menin hakee vettä, muistaaks, oliks joku hereillä silloin? Ehkä. Joo, silloin mä heräsin, niin mä en ole nukkunut sen jälkeen. Esku, tänään loppuu. Joo. Osa, meillä ei tule lämmintä vettä. Ei. Ei vielä. Se oli sen takia se biisi, koska se on meidän viimeinen päivä. Tulee. Tuleeko? Tulee. Mutta koska se tulee kylmää? No se kestää vähän aikaa, että putkat valuu lämpimäksi. Vitsi, mä olin eilen yöllä kännissä, herra Jumala. En mä enää pysynyt pystyssä. Ja vielä viimeisen kerran, niin... Joo, niin tuleekin. Oksensin, perkele. Niin, mä söin niin paljon tai sit tiedätkö mitä, mun toi viini ja sitten se skumpa, me pisti sekaisin, herra Jumala teki paha. Mä en, lasin skumpaa ja sitten kaksi lasillista viiniä, mulla nousi niin päähän. En mäkään varmaan sen enempäs juonut. Mitä sulla oli? Missä? Oliko siellä yhtään kenttä? Olin mä kännissä. Oli vähän sumaista. Minä olin ihan sekaisin. Mitä sekaisin oli? Nyt tätä... Oliko